Mene! Kasse! Kierrätys, Kasse! Kasse! Mene! Ja seuraava! Pyydä Henri siinä! Uki, come on, hei! Uki, pidä huoli, että sun selustaan ei pelata, sä olit kaukana linjasta! Kierrätys. Hyvä pojat, Ramusta. Henri Toppi kattoo siltä, pystyykö Jimi! Kasse, aggressiivisemmin! Allu kanssa joku liikkeen! Ajeve! Mene! Jatko! Ylemmäs, Osku ylemmäs! Mene! Henri! Osku! Peratilla pallo tuu viivaan, se on 10 metrin viivasta, niin vastustettu viivaan, vähän ylemmäs. Saadaan pelattua, Osku kuuntele, saadaan pelattua suokin eteenpäin. Eteenpäin, jos on mahdollista. Siihen! Kasse, niin päin, että toi kierrätys pois! Loppua. Pidä omilla. Hyvä! Epe aktiivinen tossa! Kasse, täytyy ehtiä hei! Hyvä Musta! Vielä Henri! Kääntö jo! Kasse käänny jo! Kapi! Hei, hölkkä ei riitä! Nyt me hölkätään hei! Hyvä Jere! Hei, Kapi! Sekä Kasse! Anteeksi, täysillä! Te olette lähellä, ei se riitä, että sä hölkkäilet! Kapi pysyy ylempänä! Stanna up! Tossa Kapi pitäis olla! Mene Jimi! Kasse! Oli! Santeri ei käänny. Pidä syväli ettei käänny. Hyvä. Ja nyt Kasse! Hyvä! Ja kierrätys! Jatko! Mene! Lauli Musta, hyvä pojat! Niso auttamaan, Niso! Kunnolla!
Iso auttamaan keskialuetta! Kasse ei sinne! Santeri nostaa vaan vähän. Iso! Allu! Henri Tope Jos meni kaveri sinne. juoksee sun Nyt vierellä sä sinne, katot niin sinne pysähdy, keskelle, ota katot, vastaan että Paavolta hei, sitten. hakee pallo, sä voit Näyttää, ettei tippua pysty välillä alemmas, laittaa. toinen nousee ylemmän. Koko ajan oot aktiivinen. Kasse tänne päin. Oh, hyvä Kasse. Rakavi! Kasse maalille! Maalikoppi. Veraton! Jos sä avaat, Antti kuuntele, jos sä meinaat avata pitkällä, niin komenna joukkue kasaan. Komenna joukkue kasaan, jos sä avaat pitkällä. Ja nyt meidän pallo! Osku Meidän pallo! Hyvä Jere! Gabi maalille! Takarat. Antti! Härko, kuuntele. Se on sun vastuulla, jos sä avaat pitkällä, ota joukkue kasaan, avaa laitaan. Huolehdi, että pakit on kaventanut ennen kuin avaat. Älä vedä pallo keskelle. Eikö se ollut Assi? Numero en muista. Santeri. Sillä ei oo oma, niin piti muuttaa niin numeroita. Siihen Santeri. Sillä ei oo. Sen oma paita ei mahdu päälle. Iiro, paremmin pidät omilla. Pidä omilla. Kierrätä. Santeri leveälle! Pallo Samuel! Auta Santeri. Santeri pitää olla aktiivisesti. Pallo Samuel! Hyvä pallo. Koko ajan Santeri mukana myöskin ylöspäin. Come on Jere, hei! Pallo kontrolliin, älä potki sitä noin! Uki taas väärä paikka! Osku kavenna, älä vielä ole leveällä. Sitten kun pallo kääntyy, niin leveämmäksi. Nyt leveämmäksi. Kasse! Tujo! Sä näet, että se seuraava syöttö tulee tänne. Nyt täysillä kohti pallo. Hyvä oli. Vielä vaan paremmin Osku liike vielä siihen, että pystyy laittaa kunnolla seinään. Tää voi keskitys syöttöön. Nosta! Leveelle, Jaska, leveelle! Santeri mukaan, Santeri ylös, ei se on mukaan sinne, hei! Sä huilailet liikaa, tää koko ajan ylempänä takana. Taas mennä, Santeri, taas mene eteenpäin! Menkää hei! Älä peruuta! Osku, sulla on ihan rauha pallo, ota pallo haltuun. Turha pelaa Topelle siihen metrin syöttöön. Sulla on kaveri selässä. Hyvä. Hyvä Uki! Ja voita vielä! Allu! Allu! Pallo, Uki! Pallo! Et pallo!
avaamalla Perton! Siihen, mene! Ja laita pois! Mene! Vielä! Nyt pelaa! Laita liikkeelle heti sitten. Uutavaa. Joo. Pyri pitämään kentällä. Pelaa nopeammin, hyvät Kierrätys pois, Kami! Mene Jimi! Ja Jaskala! Osku levelle! Hyvä Kasse! Mene Jere! Ja seuraava! Come on hei, meitä oli taas siinä riittävästi äijää. Pitää saada niitti siihen palloon. Hyvä Jere! Eli vaan musta! Hei! Kaikki menee puoliajalta. Nyt on 12 pelattu. Santeri leveälle! Santeri, liiku vielä niin, että näet pallon. Ja ei käänny Santeri, hyvä! Heti vaan Osku tuostakin auttaa Samuelia ja heitetään mahdollisuus sullekin syöttää. Ja Kasse! Ja nyt taas, uudestaan! Osta Jimi! Hyvä Kasse! Pitää helppo omilla! Helppo omilla! Hyvä tuki! Osku tuostakin ennemmin vaan Osku Älä käännä lähemmäs selkää, siihen. Jere Jumme, älä käännä selkää pallolle! Hyvä käännös! Hei! Sitten maalille! Nyt sä hölkkäsit Veeppe aktiivinen nyt! Mulla ei oo mitään ajatusta mennä tekemään maaliin. Veeppe aktiivinen! Veeppe aktiivinen! Veeppe! Sun pitää tarjota joko ainoa kerta yksi syöttösuunta, nyt sä et tee nyt sitä! Kävelit, seisoit! Seisomisen vetelässä. Mä perään. Pidä omilla, pidä helppo! Hyvä Henri. Samuel. Veeppe, väärä paikka! Sun pitää mennä sinne, minne se pallo todennäköisesti tulee! Laitaa!
Kasse hereille! Kasse! VP nyt aktiivinen! VP nyt aktiivinen! Ragavi! Antti! Puhu Petskulle, että se kääntyy ja syöttää sulle! Jere! Hyvä Kapi! Loistava! Nopea rauha. Hyvä Uki! Tää on. Syödä eri vastaan. Hei! Hei! VP maali! VP Jupe! Ei siirtoa tossa! Aivan turha. Santeri! Hyvä pojat! Samoin keskelle ensin. Kuljeto! Jere haa välejä! Come on, Iiro! Pyydä vaan Henri. Ei sun tarvitse avata väkisin jonkun linjan läpi. Pyydä heti vaan Henri, kun näkee, Musta ja keltainen pitää erottaa toisistaan. Muotto kasvaa Samuel muottoon! Keskemmäs! Kasvatus siihen väliin. Ei, Tiilo, hei. Ihan oikein. Pyydä. Paavo, mene kohti maalia! Nopeammin! Paavo! Iiro!
Iiro, et sä voi syöttää sitä, jos ei siinä ole väliä mihin syöttää. Sitten on parempi vaikka pitää se pallo. Voidaan antaa riistaa. Hyvä, hyvä. Keskialue auto. Iso hakee. Hyvä Tope. Allu mukaan, Allu. Pidä omilla! Hyvä Juppe! Mene Sauri, mene! Mukaan, Iso mukaan! Verot varmistelee. Pelaamalla, Iso! Pyydä pallo enemmän, tarvitaan sua siinä keskellä. Passe, älä hypi. Allu. Tiputukselle! Tope! Odota tuota syöttöä, pelataan sit tiputukselle. Paavo! Saadaan pallo tuohon keskelle, niin juokse kohti maalia, jätkät syöttää tai ei. Älä odota syöttöä ja sit vasta liikettä. Sun pitää mennä ensin. Hei! Joo! Pidä omilla! Pidä omilla! Puhukaa! Veppe, aktiivinen Veppe! Hyvä! Noin! Veppe, aktiivinen! Perät pelaamaan! Hei, Jimi ylä, hei! Jimi! Jatko! Omille! Hei, Vepe ja Iiro, omille toi! 2 palloa, mitkä pitää saada omille. Ei se mut vaan kelpaa, että sitä potkitaan jonnekin. Kenttä, hei! Pistä pallo omalle tai ota pallo haltuun, mut lopeta toi potkiminen. Hyvä Tope! Veikka! Ei tuu mitään. Ottaa sulle noin. Mitä mulla on lähteä juosta kilpaa sen keltaisen kautta niin ylös. Metsku nopeammin sinne! Sitten vastaan siihen ja uudestaan rakennaa. Hyvä! Hyvä!
Ei voi. Jere, aktiivinen, Jere! Aktiivinen. Hyvä pojat. Levele Osku. Siihen Kosse. Kopi vielä. Allu. Auttaa. Alkaa pitää tulla kattoo se Allu se väli tuossa. Kattoo se väli vaan Allu heti sitten. Pitää auttaa. Nyt se on katsoja siellä ylhäällä. Kyllä itse pelattava. Jaskaa! Hyvä pojat! Maalille Allu, maalille! Osku mene mukaan vaan! Allu! Maalille, se on hyökkääjä! Siellä Osku tahtuu kääntymään. Hyvä pojat! Alari. Samustaa! VP, ei tossa ole mitään mieltä rikkoa, jos se on kuljettamassa kohti kulmalippua. Nyt me annetaan niille maalipaikka. Jere, mieti! Jaakko nopeasti alas! Hyvä. TP, pidä se pallo omalla! Ajatus ok! Pelaa vaan! Tää piti alkaa alun perin 11 sitten aikaisin. VP, turpa kiinni tosta kamaan, sä teet ton täsmälleen saman kuin muu. Meidät vaan heti yrittää kiinnittää auttaa siihen. Pystyy laittaa se sulle. Ja kato mitä Oskari tekee, auttamaan aina. Nopeeta nyt!